kuten ilmeistä. Täällä on sulle piristävä peukku. Oot paras. Vihaan niitä, jotka kiusaa sua. Tykkään tosi paljon sun vasta sun ei tartis katoo tommosta videoa. Oot mun lemppari uutisvideon tekijä ja sun pelivideot on mahtavia. Ymmärrän sua, Snipuks. Varmaan tuntuu pahalle, kun tyypit tekee noi. Oon tyttö, mut sun kanava on silti hyvä. Se tunne, kun kävelin silloin koulusta kotiin, kun tota tehtiin. Eli siis samaan aikaan, kun noi teki tota... Toi hattupäässä oli hauska. Snipuks, älä välitä siitä. Välitä elämästäsi. Halun! Taneli saa maksaa Snipuksille ainakin 6000 euroa. Snipuks, oot paras tubettaja. Sun videot on maailman parhaita. Mun mielestä suomalaisten tubettajien videot on tosi hyviä. Laittakaa like, jos Snipuks on boss.